Joo, tässä taas. Hieman katsoin sitä yhtä uutista, jossa kauppiaalta kiristetään suojelurahaa. No, tätähän tapahtuu etupäässä Ruotsissa, no muissakin maissa, mutta lähinaapureista niin Ruotsissa. Eli aika näppärää. Joillakin alueilla, kun kauppiaat myy tavaraa, se on niin rauhatonta, ettei ne saa vakuutusta. Eli jos tulee ongelmia, se joutuu maksamaan omista rahoistaan sen kaiken mahdollisen korjauksen. Ja näyttävästi eri rikollisjengit on keksinyt tämän ja pyytää suojelurahaa, ettei ne hajottaisi mitään. Poliisi ei tunnu oikein saavan niin kuin tilannetta haltuun. Kauppiaat on Ruotsissa sitten tympääntynyt tilanteeseen ja osa on joutunut katsoa, että on paremmaksi maksaa, niin tulee halvemmaksi. Yleensähän me maksetaan veroja siitä syystä, että no, jos ei makseta veroja, niin valtio lähettää poliisia ja pistää vankilaa, jos emme tee sitä. Mutta yleensä me oletamme, että valtio sitten antaa myös suojelua, mutta nähtävästi se ei aina onnistu niin. Tässä tapauksessa on useammin niin kuin Ruotsin ongelmalähiöistä tai no-go zone, niin valtio on menettänyt väkivaltamonopolin ja se ei ole enää Ruotsin valtiota, se missä se kunnolla elää. Tämä tietenkin vaikeuttaa yksityisyrittäjää elämää, varsinkin kauppiaiden ja muiden. He ei saa vakuutusta ja kaikki kulut ne joutuu itse maksamaan. Ja jos katteita ei ole, niin on vähän vaikea päästä pois. Useimmillahan on lainaa otettu, että velkaa pitäisi maksaa pois. Se on aina tällaista tasapainoilua. Sitten Suomessahan oli mielenkiintoinen tilanne, kun kauppias oli käräyttänyt varkaa, mutta varas vaan kävi ja kävi, eikä sitä saatu vastaukseen. No, muuntorangaistus siinä liian pieni, niin se saattoi ottaa sakoja repiä, kun sillä ei ole varaa maksaa. Eli kauppias oli laittanut sen some, eli Facebookia muualle sen, että tässä tämän tiedon tämä tyyppi on varastellut siinä. Ja no, sehän meni sitten julkiseksi ja häpeä rangaistus tuli. Mainittakoon, että yhdessä vaiheessahan sitä suosittiin, jalkapuita ja häpeäpaaluja ja muita. Siinä tuli kaikkien nähtäville, että tämä toimii väärin ja tätä henkilöä täytyy varoa. Tietyllä tavalla tähän on kohtalaisen toimiva. No, toimimaan tietysti psykologiset ja muut ongelmat tulee, mutta mitä muutakaan valtio olisi voinut tehdä siihen aikaan? Vankilaan heittäminen on oma riskinsä, se ei ollut ehkä vaiva-arvosta, se oli varattu niille kovemmin luokin jutuille, ja vankilassa ylläpitokustannuksia oli kova. Ja siihen aikaan yhteiskunnan rakenne oli sellainen, että jos kaikki tiesi, että toi käyttäytyy oikein, niin sosiaaliset riskit oli niin kovia, että useimmat rikolliset saattoi vähän varoa, että okei, mä en halua tuohon jalkapuuhun kaikkien kansan nähtäväksi, joten ehkä mä teen nyt ihan niin pahasti näitä rikoksia. Että eihän sitäkään olisi käytetty, ellei se olisi toiminut. Mutta tässähän on nykylaissa, se tuli siinä, että kauppias sai sitten, kun se oli sen tehnyt, niin syytetty, tai siis no, se some-ilmoituksen kohteeksi oli sitten valittanut oikeuteen ja oikeus oli sanonut, että yksityistä elämää koskevat tiedot, tämä oli julkinen, joten sitä ei saanut tehdä ja se sai sakon siitä, että kauppias joutui maksamaan varkaalle hyvitystä. Siinä on aika mielenkiintoinen tilanne. Tässä on tietyt lainpykälät ja tietty lainopillinen tulkinta tulee ongelma. Kaikkihan tietää, että varkaan saa ottaa kiinni järkevää voimaa käyttävällä, kohtuullista voimaa käyttävällä. Mutta mikä on se? Se onkin sitten se mielenkiintoinen. Joissain päin maailma, no, ehkä mielellään kaikki vertaa Amerikkaa, tosi mua kiinnostaisi, millä tavalla esimerkiksi Kiinassa tai Aasiassa on käytäntö varkaiden suhteen. No, jossain Lähi-idän maissa tai Afrikassa, isommoiskin nehän katkaisee käden kai siellä. No, sehän loistavasti parantaa varkaan työmahdollisuuksia tietenkin. Että siitä puhumattakaan, onko silpominen kovin mielenkiintoinen toimiva tapa. Ei se yleensä ole. Mutta onko häpeä rangaistus nykyaikana?
kyllä se nyt kai kohtalainen. Useimmathan sanoo, että silleen pitäisi toimia. Tietenkin se tekee joidenkin elämisen vähän vaikeaksi. Kumminkin, mikä on sitten, millä tavalla toimit, jos näet varkaan? Tai kauppias, jos se varas tulee, niin mitä tehdä? Amerikassahan on se linnallakin, riippuu vähän osavaltioista, sä voit ampua sen varkaan, jos haluat. Ja puolustuksellisesti silloin se on oikein, se on laillista. Sä voit tehdä sen. Että se hieman rajoittaa sitä varkaan kiinnostusta tehdä asioita, jos se siellä esimerkiksi lukee isolla kyltti kaupassa, että jos varastat, niin tulet ammutuksi. Se voi hieman laittaa miettimään, että kannattaakohan ihan tonne mennä. Suomessa, jos varastat, niin varaudu siihen, että sut laitetaan someen. Että se voi ehkä osan pysäyttää. Mutta tietenkin, jos tämä juttu tuli nyt julkisuuteen, että kauppias joutuu maksamaan korvauksia ja paljonkin, jotkut voi yrittää laskea, onkohan se sen arvosta, että ainakin lyhyellä tähtäimellä, että se laittaa mut someen ja mä sain korvauksen siitä. Sekin voi olla toimi, mutta kauppiaat alkaa tympääntyä ja jotain tarttisi tehdä. Jos tämä yleistyy, että koko ajan ihmiset varastelee, niin jossain vaiheessa vakuutusmaksut on noussut joissain paikoissa, vakuutuksia ei enää myönnetä. Ei vakuutusyhtiöt nyt ihan tyhmiä ole. Kyllä ne tajuaa, että jos tämä toi paikan kauppa maksaa niin kauheasti, me kärsitään koko ajan tappioita. Meidän on joko nostettava vakuutusmaksuja kaikille tai jätettävä vakuutus pois antamatta tuolle kauppiaalle, koska se on liian paha paikka. Ja se on aika ikävä tilanne kauppiaalle sitten, jos on isoja lainoja ja muita, joita pitäisi maksaa pois. Että tässä tuleekin se mielenkiintoisen. Ja varmasti nämä tulee yleistymään, jos nykyinen lähiöt, jotka alkaa Suomessakin kasvaa, ongelmatapauksia tulee, ja eri kauppiaat, yritykset ja muut ei halua olla siellä alueella. Eikö niitä postinkantoja ja muitakin bussikuskia on lopettanut ajamisen, ja nykyään joissain päin ei kysytäisi, onko lippuja. Muistaakseni Suomessahan syntyi joku halo tästä vähän aikaa sitten, kun bussinkuljettaja joutui käsirysyyn. Kävi ilmi, että ei matkustaja ollut maksanut, ja siitä tuli sitten sotkua. Jos rikot lakeja, mutta jos rangaistus ei ole sellainen, joka kaikki katsoo oikeudenmukaiseksi, siinä lisää riskiä, että joku päivä ihmiset ottaa lain omiin käsiinsä. Tietenkin valtio pyrkii varmistamaan, ettei niin käy, mutta pystyykö se estämään sitä edes kunnolla? Kumminkin. Nyt kauppiaat on vielä ainakin toistaiseksi. Tätä tarvii aika paljon huonontua ennen kuin kauppiaat alkavat tehdä jotain muutakin kuin laittaa someen sitä ilmoitusta. Mutta katsotaan. Homma voi mennä vaan pahempaan suuntaan vielä. Jatko.